안녕하세요. 마이 썸머카 갓게임입니다. 오늘은 엔딩 보기를 할 거예요. Ai, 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 ai. 음식이 다 떨어졌어. Voi vittujen kevät! Ei saatana! No mitä helvettiä? Voi vittu! Ai, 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 ai.
가자. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. ETV, DJ Momo ja Captain Jack. Näyttelijänä Alitieskan oman poikaan Augusti. Varaa nopeasti omalipusnumerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään. Pelasin tän oikein kylillä. Osolasta kuulunut mitään. Ei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä? Antti Jukossa. Romosen kanssa ne riehumaan. Ei vittu, ne ei vittu. Päivää. Pistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontakti ryn kautta jakaa kokemuksia kautaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245 283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimittankuja 4 92500 Alivieska. Tänään vilkkuille! Veroille autosi uudelleen! Seuraat leopardit tai plyysikuvioilla! Päiveen, no mitäpä laitetaan? Enää ei tarvitse matkustaa jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kaksukset alta aikayksiköstä. Tule Ojutkankaan klinikalle Oulu. Iloinen mies Ilokasma. Onko sä laittanut merkille mitään omituista liikehdintöä tuolla pikkuteillä? Tuo yksi ajellut 가게 사장님 그 사람 봤어요. ympärillä. Me ollaan kyllä ihmetellyt, että mitä se meikä.
käy lenkit tuossa heittämässä ja sit se menee takaisin tuota sammua tietä. Ikinä se ei käy tuolla tankkoomassa, että mistähän se... Eikö se Suomi Mongolia seurajuhlista. Kuuli päivää. Pistäkäämme kansamme setti jälleen. Pelottavia unia. Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 2452883 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimittajakoja 4 92500 Alivieska. Alivieskan vapaamuurarien salainen kokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten identiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkukset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Alivieskan vapaamuurarien salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten identiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. 차 또 온다. 차 뒷바퀴가 떴다.
Poliisi! Amisautakoon! Ajaa edestä ja takaa! Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme poistavat suuremmat hikotukset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla Ojutkangas. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeen teille tarjoaa Keimon kauppa. Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Eivätkä pimot tänään vilkuille! Ei hätää! Veroile autosi uudelleen! Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla! Amisautokoon! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinäkin! Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeen teille tarjoaa Keimon. Suuremmatkin kaksikset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla Ojutkangas. Eivätkä pimot tänään vilkuille! Ei hätää! Veroile autosi uudelleen! Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla! Amisautokoon! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinäkin! Hiljennikseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisaneet tarjouksessa vain 65! Amisautokoon! Ajaa edestä ja takaa! TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamohveli cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeen teille tarjoaa Keimon kauppa. Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Tarviiko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liukat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamohveli cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liukat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeen teille tarjoaa Keimon kauppa. Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamohveli cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Ai, vittu saatana. Voi vittu. Ai, vittu saatana. 깡패형 기절. Voit siihen auttaa minua, kun emme tämmöisenä voi mennä kotiin. Tarvii päästä johonkin nukkumaan. 알겠어요.
Ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Omisauto
radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Tarviiko Sonnisi lypsyä tai lampaasi sörintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksestanne 40 vuoden kokemuksella. Liukat kädet ja raaka työ, Erkki Armas vaikeudetyö. Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Pistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja suuntaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Eivätkä pimot enää vilkuille! Ei hätää! Veroile autosi uudelleen! Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla! Amisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinäkin! Eikä kiesis enää käännä päitä huoltiksella! Ei hätää! Tilaa uudet kodisarjat! Meiltä! Amisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Lujaa laatua! Lasikuidusta! Mersuleikkani kansaan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto KY. Perärykkimääntien 82 49212 Nuljulta vaara. Amisauto KY. Ajaa edestä ja takaa. Jäätkö viivalle kuin tikkusontaan? Ei hätää. Meiltä tehovaimeet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari. Peltipakosarja. Tehovaimennin. Amisauto KY. Ajaa edestä ja takaa. Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Pistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Hyvän fiiliksen! Ralliratti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Siinä on karvaosa. Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisille häpytäiden puisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 Pubisin häpytäiden puistaja. Pubisin häpytäiden. Eikä kiesis enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat. Meiltä. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua. Lasikuidusta. Sinä kuuntelet Toimeradiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. 둘 다 안쓰러워서 집으로 데려오는. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-typ, DJ Bobo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään. Hyvän fiiliksen! Ralliratti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisille häpytäiden puisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625.
kuvisille, häpytäinen puistaja. Povedes, häpytäinen. Eikä kiesis enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat. Meiltä. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua. Lasikoidusta. Plytinäsmöörenkaat. Europeiskanallinenkaat. Sun tosiko ratasliksit. Älä jää sutimaan paikallesi. Vaan tilaa nyt. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Kiitti ihan hirveesti. Kyllä sä oot ihan hyvä tyyppi. Tarviko Sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Ei vittujen kevää! Tiukat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Plytinäsmöörenkaat. Europeiskanallinenkaat. Sun tosiko ratasliksit. Älä jää sutimaan paikallesi. Vaan tilaa nyt. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliviskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Hiljennikseekö niskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarja. Tarjouksessa vain 6,5. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. ETV, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alivieskan oma poika Raus. Varaa nopeasti valituusnumerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. Metsälekkari kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto Koy. Perärykkimäntie 82 49212 Nuljuntavaara. Kyllä. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Plytinäsmöörenkaat. Europeiskanallinenkaat. Sun tosiko ratasliksit. Älä jää sutimaan paikallesi. Vaan tilaa nyt. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliviskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Ai. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Kylän Phoenixen ralliratti 349. Perkele! Mittari 299. Seosmittari 549. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 Painu helvettiin. tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankoja 4 92500 Alivieska. Onko kutinaa karvaosastosta?
Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Niin. Häpytäiden tuolta tärpättiä. Tilaa heti numero 071255625. Pubisil, häpytäiden puhistaja. 시청해주셔서 감사합니다.